edelleen on ilman yksittäistä maailmankapin osakilpailuvoittoa. Pieni ero syntyy. Pieni ero tietysti alamäessä. Tämä kaksikko helpostikin voi saada tuon kiinni, mutta kyllä tämä kertoo siitä Kertun ihan käsittämättömän hyvästä vireystilasta ja kunnosta tällä hetkellä, että tämmöisillä helpoilla pätkillä, jotka on Kertun huonoimpia ominaisuuksia, niin hän on vetämässä tätä porukkaa ja haluaa Loiviikin alamäkiin tehdä töitä. Niin se kyllä kertoo siitä tilanteessa, missä Kerttu Niskanen tällä hetkellä on. Ja Juho Mikkonenkin on aika hyvässä kunnossa, juosi edellisestä paikasta toiseen paikkaan. Siitä tulee ihan hyvä lenkki Mikkosellekin valmentajalle. Pikkuisen näyttää siltä, että tuo ero, ainakin toiveita on, että se saattaisi pysyä. Joten olisivatko nyt norjalaiset jäämässä katsomaan suksen kantoja? Tää tuottava sinänsä tulosta, että tullaan tosi lähelle. Tullaan tosi lähelle ja katsokaa tuota, kun norjalaiset liukuvat Suomi-Ruotsi-akselin kiinni. Kerttu Niskanen johtaa kilpailua edelleen. Tästä kaarrutaan Kerttu Niskasen johdossa. Pikkuisen tekee Kalvola nyt vaikeuksia. Nyt tähän sprintin nousuun. Niskanen pystyy repimään eroa muihin. Vaihtaa siinä latua. Ottaa mieluisampaa latua itselleen. Niskasella edelleen johto. Mutta porukka kasassa ei tule eroa. Eroa pyritään repimään. Joka sieltä ykköspaikan ottaa, siltä se vähän näyttää, kyllä. Tiri Lutnäs-Venge kaartaa ykkösenä loppusuoralle. Kaason vierellään, Kerttu Niskanen takana. Kerttu Niskanen nyt kolmantena. Onko Veng menossa tässä ensimmäisen maailmankapin voittoonsa? Kyllä siltä näyttää Tiri Lutnäs-Venge, mutta Kerttu Niskanen taistelee valtavasti Kaasonia vastaan. Ja onko jättämässä ruotsalaisen kolmanneksi? Kerttu Niskanen venyttää kakkosena maaliin. Kyllä, Tiri Lutnäs-Venge ensimmäinen voitto. Kerttu Niskanen päivän kakkonen. Frida Karlsson kolmas ja Anne Chestin Kalvo on neljäs. Siinä myös Tuudeskiin kokonaistilanne.